Tervehdys ystävät ja tervetuloa uuden videon pariin. Onko asia nimeltä palokaivo entuudestaan tuttu tai ootko nähnyt semmoista? Kohta näet. Meillä on täällä tontin kulmassa pala suomalaista kulttuurihistoriaa vielä olemassa. Vanha palokaivo. Tiettävästi yli 100 vuotta vanha. Käsin tehty, kivistä tehty. Ja perimätiedon mukaan ollut kylän tai niin kuin korttelin tai alueen yhteisessä käyttövesikaivona. Ja eräs vanhempi rouva ties sanoa, että aikana on ollut sillain, että jos on halunnut vettä kaivosta, niin on pitänyt aamuvarhaisella tulla hakemaan vettä, että muuten on vesi loppunut kaivosta. Niin täällä tontin kulmasta löytyy tällainen vanha palokaivo. Valtavan kokoinen kansi. Se on noin 2,5 metriä kertaa 2,5 metriä. Ja katsotaanhan mitä sieltä sisältä löytyy. Mä oon joskus sinne kurkannut, mutta nyt on monta vuotta etten oo sinne kattonut, niin katsotaanhan miltä se näyttää sisältä. Härmäänkin on vihdoin koittanut kevät. Tosi hieno aurinkoinen, huhtikuinen aamupäivä. Tämä kansi mikä tässä nyt on, niin mä oon sitä kattonut, että se on pikkasen tuota takanurkasta jo pettänyt maa, että se on vähän kallellaan tonne takasuuntaan. Ja sitten tässä nurkassa oli muistaakseni päivämäärä, milloin tää kansi on tehty, niin katsotaan saataisiko me se vielä näkyviin siitä. Sammal on jo sen verran kerennyt ottamaan kiinni tohon. Sieltä se pikkuhiljaa löytyy vielä. Siinä näkyy 1935 ja päivämäärä on se 29. ja siinä taitaa olla tekijän vielä nimikirjaimetkin EL. On aika hieno. Sitten koitetaan ottaa kansi seuraavaksi pois. Sen verran vielä historiasta kerron, että se video missä rikoin sen ison ampiaispesän tuolla talon vintillä, niin siellä mainitsinkin, että toi meidän talo, mikä näkyy tuolla taustalla, niin se on 1908 on palanut. Ja lehtileikkeen mukaan tontin kaivosta oli vesi loppunut tai ei ollut vettä kaivossa silloin kun se talo paloi, niin sen takia talo paloi kivijalkaan asti, niin todennäköisesti puhutaan tästä samasta kaivosta. Pikkasen sammaleita putsasin siitä päältä, niin täällähän näkyy sitten reikä tässä kannessa. Eli tossa on todennäköisesti ollut pumppu sitten. Putki mennyt tonne kaivoon ja siinä on ollut pumppu sitten. Semmonen. Täältä se on lossannut pikkasen toi videosta ei varmaan saa selvää, mutta tää nurkka on alempana kuin noin muut. Mutta otetaanhan tuo kansi pois. Vanha betoni on mitä on, mutta kai se tällaisen 100 kilosen vielä kestää toi kävely. Ne on synkkiä paikkoja noi kaivot. Itse en kyllä tykkää yhtään. Aina on jotenkin ollut sellainen pelko kaivoja kohtaan. Tää on ehkä tällainen pelkokerroin vähän meikäläisellä. Kurkataan tonne sisälle. Kaivon kansi on tehty 1935, mutta itse kaivohan voi olla paljon vanhempi. Kaivon sisähalkasia on reilu 2 metriä ja syvyys on noin 5 metriä. Pohjalla näkyy paljon kaikenlaisia risuja ja roskia. Sinne on vuosien mittaan ihmiset ja kakarat heitellyt. Tyhjiä pulloja ja tölkkejä löytyy. Se on aika synkän oloinen paikka. Sisäkuvasta näkyy, että ihan kiviladonnalla tehty ja betonikansi valettu sitten myöhemmin tuohon päälle. Kivet on sommiteltu miten on ja miten nyt ennen vanhaa on kaivot tehty. Ja sieltä on tosiaan kiviä romahtanutkin jo
jostain kohti tonne pohjalle, jonka johdosta se varmaan se kansi on sitten kallistunutkin. Mutta eri kokoisia luonnonkiviä, kuten on ennen vanhaa ollut tapana tehdä. On pelottavan oloinen paikka ja sieltä pohjalta voisi löytyä vaikka minkälaisia aarteita, mutta yli 100 vuoden aikana sinne on voinut eräskin sormus pudota, mutta ei riitä minulla kantti lähteä tuonne kiipeämään. On pelottava paikka. Hyi, karmiva kokemus. En tykkää yhtään. Kaivo tarvis huoltoa, mutta sen verran itsesuojeluvaistoa kyllä, että en perhana lähde kiipeämään tonne, kun siellä on noita kiviä romahtanut ja se näyttää niin epävakaalta, että nuoria lapsia itsellä, että vaikka nyt oma henki menisi, niin heitä harmittaa sitten. Parempi pysyttellä maan pinnalla. Laitetaanhan luukku takaisin kiinni ja jätetään kaivo unholaan. Kiitos paljon, jos katsoit tätä kauhuvideota tällä kertaa ja palataan uuden videon merkeissä. Moi!